Arvoisa herra puhemies! Ei siinä kovin montaa minuuttia mennyt, kun rasismikortti viuhui edustaja Honkasalon puheissa. Eikä siinä tainnut mennä minuuttiakaan, kun te kerroitte, että tämä hallitus antaa tällä loistavalla esityksellään sellaisen viestin, että tänne ei olisi tervetullut ulkomailta. Tämä teidän väitteenne, no jos kutsun sitä tämän salin arvojen mukaisesti muunnellun totuuden puhumiseksi, niin se ei ensinnäkään pidä paikkaansa. Tässä päinvastoin selkeytetään niitä ehtoja, joilla Suomessa voi saada pysyvän oleskeluluvan. Onko siis joku suomalainen sitä mieltä, että on jotenkin rasismia vaatia Suomeen muuttavalta ihmiseltä, joka haluaa oleskeluluvan, kielitaitoa? Onko se rasismia? Onko rasismia se, että edellytetään, että pysyvän oleskeluluvan saaja ei voi olla mikään sarjarikollinen, kuten Milan Zaf? Tai onko se rasismia, jos edellytetään, että pysyvän oleskeluluvan saaja työskentelee, käy töissä? Eihän se voi olla niin, että me myönnetään tänne pysyviä oleskelulupia ihmisille, joilla ei ole tosiasiallisesti edellytyksiä kotoutua suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja valitettavasti tämän aiemman lainsäädännön osalta siitä on vakavia näyttöjä, ja palaan tähän vielä myöhemmin. Kiitos. Kiitoksia. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Honkasalo, olkaa hyvä.